päivää. Taas olisi videota luvassa. Nyt mä alan askartelemaan tähän remmiahtimeen laippoja uusia. Kun tässähän on kohtuu pienet nämä. Tai pienellä sisähalkaisijalla, niin laitetaan vähän isompaa tilalle, niin saadaan virtaavuutta parannettua. Tähän tois koko ero ihan mukavasti. Otetaan nyt vähän mittoja. Sitten sisämittoja, niin miltä nämä näyttää. Oho, täällä on tuumat päällä. Laitetaanpas tuota sentteihin. Mitähän mä tällä on viimeksi mitannut? Tää on sisämitta vaan 35 milliä, mä ainakin aikaisemmin mittasin, mutta joo, 35 milliä tämä on tää sisämitta. Ja muista se on aika vähän. Vertaan tähän. Ja mulla ei oo koronaa, vaikka vähän yskinkin. Ja täällä on sitten reilu 50 milliä jo. 51 milliähän tossa lukeekin. Vaihdetaan tämmösiin näin, niin saadaan mukavasti lisää virtauspinta-alaa. Täällä on tämän mitat. Oh. 46 kertaa 51. Elikkä tämä on aivan hyvä justin tää 51 millinen. Verrataan tähän toiseen puoleen vielä. Nämä oli pikkasen eri kokoiset nämä reijät täällä. No 45 ja reilu 51. Mä leikkelen tuohon uudet laipat mä tänne piirtelin ja en mä tiedä jaksako mä niitä muotoilla noin hienosti, mutta teen kumminkin uudet laivat tähän ja sitten vaan lyödään vähän putkenpätkää tonne ja sitten voisi vähän sen muotoilla vielä. Tekee oikein kunnon hitsisauman, niin saadaan muotoiltuakin sitä sitten vähän se. Tämähän nyt menee niin kuin näin tähän. Eikä tämä sivumitta oikeastaan justiin, mutta täältä jää vähän näkyviin. Näkyy tuolla toisella puolella paremmin. Eikä näin. Eikä me saadaan periaatteessa koko virtauspinta-ala tästä nyt käyttöön, kun mä tätä nyt tästä. Tai saadaan näin tehtyä, niin saadaan koko se virtauspinta-alan suurin piirtein käyttöön, kun näihin vertaa, niin nämä on huomattavasti huonommin virtaava, kun vertaa sitten näihin itse tehtyihin. Mutta joo, lähdetään tästä liikkeelle. Otan nämä tästä rälläköinnistä seuraavaksi irti ja jatketaan siitä sitten. No niin, olisi taas tapahtunut vähän edistystä tähän meidän operaatioon. Elikkäs mä leikkasin nuo palat tuolta irti ja tein nuo kiinnitysreijät. Ja sitten mä reikien kokoa piti saada selvyys tuohon muotoon niin suhteutettuna näihin kiinnitysreikiin, eli siis näihin. Ja se nyt onnistui parhaiten, kun piirtin vaan tästä näin lyijykynää läpi. Kyllähän tämä muullakin tavalla voisi tehdä, mutta tämä nyt on helpoin, kun
Eikä siis käytännössä näin vaan. Noin vaan aletaan tekemään. Siihen jää nuo raot. Tai jää nuo kulman kohdat jää näkyviin tänne. Eli siis näin. Vähän hankala näyttää yhdellä kädellä, mutta noin ne kumminkin saa näkyviin tuon terävät reunat. Ehkä nämä reunat saa sen näkyviin. Ihan vaan lyijykynällä ja paperilla. Sitten mä leikkaan nuo vaan tosta irti ja leikkaan nämä keskikohdat auki. Sitten mä sovitan ne näihin ja sitten mä katon mihin kohtaan tämä sitten tulee. Tai voisin mä tehdä tästäkin periaatteessa tehdä niin, että mä suoraan viitasin tähän nyt vaan tuon rinkula. Laittaisin sen sitten suoraan tohon, mutta mä nyt leikkaan kumminkin tosta nuo ja katsotaan mitä tästä tulee. Niin. Sutta vai sekundaa? Mutta joo, jatketaan. No niin, ja taas olisi vähän tullut edistystä. Eli mä nämä palat tosiaan täältä leikkasin. Sitten mä painoin nuo kiinnityspulttien paikat vaan ihan poranterällä vaan painoin ne irti noin. Sitten mä sovitin näiden päälle ja sitten mun laippojen päälle ja tässä sovitin tää ringulaa sinne ja nyt pitäisi tuommoiset reijät saada tonne tehtyä seuraavaksi. Näihin molempiin. Sitten ne saa tehtyä, niin pääsee hitsaushommiin. Joo, jatketaan taas kohta. No niin, nyt olisi nämä valmiit. Mä porahin sinne vaan reikiä koko matkaa ympäri ja sitten näytin vähän rälläkkää ja vääntelin palat pois. Tein samalla vähän testiä, että oli 2 samanlaista poranterää. Toisen kanssa en käyttänyt öljyä ollenkaan ja toisen kanssa käytin. Niin tällä, minkä kanssa mä en käyttänyt öljyä, sain tehtyä 30 reikää. Sitten se tylsy, että se on reikää enää tehtyä. Ja tämän kanssa, kun mä käytin öljyä tämän toisen kanssa, niin tällä sain tehtyä 40 reikää ennen kuin tää meni poikki. Ja on jotain siis aivan halpisteriä. Niin. Mutta tosiaan öljyn käyttö auttoi siihen ton terän kestoon. Ihan tuommoista vaihteista öljyä vaan käytin, kun ei muuta ollut. Niin. Mutta kumminkin niin. Eli kun poraa, niin kannattaa käyttää jotain öljyä siinä. Tulipa sekin nyt todistettua. Ja sitten vaan hitsataan putkea tänne. Putkea vaan tänne kiinni ja ihan hyvän kokoinen tosta tuli. Ja sitten tehdään koesovitusta, miten nää tänne sopii. Ja juu, lähdetään hitsaamaan. Nyt olisi nämä tehty. Sitten vaan laitetaan maalia niskaan. Ei se ihan täydellinen ole, mutta tosi lähellä.
Varmasti virtaa paremmin kuin nämä vanhat. Kun vertaa jota kokoa, niin aika massiivinen ero. No, katsotaan. En osaa vielä sanoa, milloin pääsee testaamaan, mutta varmaan lähiviikkoina. Seuraavaksi maalia niskaan. No niin, nyt olisi valmis. Ihan virtaavalta näyttäisi kyllä. Pakko myöntää. Tää puhistatta sisustatko näköjään vähän. Menee vähän moskaa sinne. Joo, hyvä sitä tuli. Kyllähän nämä nyt virtaa ihan älyttömästi paremmin kuin nämä vanhat. Kun vertaa tätä kokoa, niin ihan älytön ero. Tämähän mahtuu tänne sisälle. On niin paljon pienempi tuo halkasi. Joo. Ei se nyt muut tällä kertaa. Katsotaan milloin päästään testaamaan, että vaikuttiko mitään mihinkään nuo isommat laipat. No nyt ne on sen 2 tuuman. Eli sama kuin mun ahtoputkekin. Eli pitäisi ainakin virtata tarpeeksi. Saa nähdä. Morjens.